Tässä videossa puhutaan, miten ollaan konissa, meetissä ja yleisesti ottaen julkisella paikalla turailemassa. Konit ja meetit on ihan loistavia paikkoja nähdä pitkästä aikaa ystäviä ja pitää heidän kanssaan hauskaa. Tässä pitää kuitenkin ottaa huomioon se, että kaikki, jotka ovat siellä paikassa, heillä on myös tämä sama tavoite, eli pitää hauskaa ja viihtyä. Joten mä olen tähän videoon nyt sitten kasannut vähän ohjeita siitä, että miten käyttäydytään tällaisissa tilanteissa, jotta kaikkien tämä tavoite pitää hauskaa tulisi toteutumaan eikä kenellekään jäisi paha mieli. Tärkein asia, mikä pitää muistaa koneissa ja muissa tapahtumissa on, ota muut huomioon. Sinä ja sun kaverit ei ole ainoita, jotka on paikalla. Eli jos siellä yksi joukko käyttäytyy huonosti, niin hyvin nopeasti se pilaa kaikilta saman kokemuksen. Eli ei meteleidä, ei mitään hirveää kiljumista, ei huudeta avuu. Tämä oli ehkä muuten kaiken kaikkiaan toinen kerta, kun mä olen sanonut avuu. Ei soiteta musiikkia kovalla, koska siis yleensäkin konipaikoissa se metelitaso, joka vallitsee käytävillä, on jo valmiiksi ihan tarpeeksi kova, ilman että siellä joku poppoo sitten popittaa jotain musiikkia ja metelöi. Ei myöskään levittäydytä pitkin käytävää. Mennään mieluummin jonnekin vähän syrjäisempään paikkaan. Ja kun löydätte sen oman syrjäisemmän paikan, niin katsokaa, että siinä ei ole esimerkiksi hätäuloskäyntiä just kohdalla, koska nämä turvallisuusasiat on konissa hyvin tärkeitä. Siellä käy todella paljon ihmisiä ja kaikkien turvallisuus pitää taata. Eli ei mennä palo-oven eteen, ei mennä palopostin eteen. Eli jos näet kyltin, jossa lukee, että paloposti, niin siellä on sitten ensisammutusvälineitä. Ei mennä niiden eteen. Eli pidetään huolta siitä, että ollaan mukavoissa muiden tieltä ja pidetään huoli siitä, että muilla on mahdollisuus päästä turvaan tarvittaessa. Ja totta kai tietysti itsekin pitää hoitaa itsensä turvaan, mutta se ei tarkoita sitä, että mennään kämppimään siihen palo-oven eteen. Todella monet konit järjestää erillisiä tiloja, joihin pystyy pistämään meetin pystyyn. Eli jos te tiedätte etukäteen, että teitä on tulossa monta, niin ottakaa yhteys konihenkilökuntaan ja kertokaa heille, että meillä olisi tällainen porukka tulossa, voidaanko me saada tila, johon pystytään laittamaan meetti pariksi tunniksi pystyyn. Hyvin usein tämä järjestyy ja se ei todellakaan siis maksa mitään. Koska te olette jo maksaneet sinne koniin sisäänpääsyn, niin näitä meettitiloja pystyy sitten siinä vaiheessa järjestämään ilmaisiksi. Ja etukäteen on hyvä ottaa yhteys, koska aika monesti nämä meettitilat saattaa olla jo varattuna siinä vaiheessa, kun koni alkaa. Mutta joissain harvoissa tapauksissa saattaa löytyä meettitilaa myös konin aikana ilman, että sitä tarvitsee ennakkoon varata. Mutta siinä vaiheessa yhteys konihenkilökuntaan ja kysytte, että olisiko tilaa, minne me voitaisiin mennä miittaamaan. Jos ei semmoista tilaa ole, niin sitten oikeasti siellä konipaikalta joku hiljainen nurkkaus tai sitten ulkopuolelle. Pari asiaa, mitä pitää muistaa, kun järjestää nimenomaan suittailumiitin. No, suittailu on äärimmäisen hauskaa, sen tietää kaikki, mutta jotta siitä ei koituisi mitään haittaa ulkopuolisille, niin pidetään mielessä myös samat säännöt, mitä oli aikaisemminkin jo. Eli otetaan rauhallisesti, ei juoksenella pitkin käytäviä, ei huudeta, ei meuhkata. Jos vain mahdollista, niin koko ajan joku handleri siinä vierellä. Eli handlerilla tarkoitetaan ihmistä, jolla ei ole suittia, joka katsoo sitten suittareiden perään ja huolehtii siitä, että ensinnäkin he eivät törmää mihinkään ja toisekseen, ettei yhtäkkiä tule jostain takaviistosta joku random tyyppi ja suittari sitten sitä huitaisee, koska hän ei näe sitä. Koska suitissa on erittäin huono näkyvyys. Esimerkiksi tällä hetkellä, kun mä katson kameraan, mä en varsinaisesti katso kameraan, koska mä en näe sitä kameraa täältä. Mulla on tässä keskellä sokea piste. Toisekseen mun sivunäkö tällä hetkellä, mä en näe kameraa. Nyt mä näen kameran. Mä en näe kameraa. Mä näen kameran. Mä en näe kameraa. Eli suitista on hyvin huono näkyvyys. Ja nimenomaan se näkökentän raja menee myös tässä. Eli mä en näe oikeastaan, että mitä tässä tapahtuu tässä mun edessä. Jonkun verran mä näen suusta tosta noin, mutta jos tässä on jotain esteitä ja mä kävelen eteenpäin, niin mä hyvin mahdollisesti kompastun, joten ottakaa handleri mukaan. Muistakaa myös suitatessa pitää taukoja ja muistakaa juoda paljon nesteitä.
ei kuitenkaan kofeiinipitoisia, eli ei mielellään energiajuomia, ei kahvia. Kivennäisvesi on todella hyvä ja ihan perusvesi, koska ne on sellaisia, jotka nesteyttää oikeasti. No, mihin sä sitten voit mennä suitissa? Konialueella tietenkin voit olla suitissa. Koneissa on totuttu suittereihin. Koneissa osataan jo henkilökunnan puolelta ottaa jonkun verran suitterit hyvinkin huomioon. Turrikonit on ihan eri asia, koska niissä todellakin otetaan suitterit huomioon. Puistot on hyviä paikkoja suittailla. Siellä harvoin on kenenkään tiellä, mutta sielläkin pitää muistaa, että jos siellä on lasten leikkipaikkoja, totta kai niissä on kiva ottaa hienoja kuvia, mutta jos siellä on lapsia leikkimässä, niin suitteri ei silloin mene säätämään sinne, vaan odottaa, että muksu leikkii ja sitten sen jälkeen mennään sitten touhuamaan suitti päällä ja ollaan varovaisia niissä kiipeilytelineissä. Jotkut käy suitti päällä myös kaupassa ja tähän on pari vinkkiä, jotka mä haluan nostaa esille. Kaupoissa suittaaminen on vähän hankala asia. On kohteliasta kysyä kaupassa, kun menee sisään, onko ok, että mulla on tämä suitti päällä. Monet konikävijät käy cosplay päällä kaupassa, mutta se on eri asia yhdestä hyvin tärkeästä syystä. Cosplay tarkoittaa aika usein sitä, että sulla on jotkut vaatteet päällä, mutta sulla on kuitenkin naama näkyvissä. Ja tää on se iso ero. Suittajan naama ei näy. Ja Suomessa on lait, jotka koskee naamioitumista. Eli sun pitäisi olla tunnistettavissa turvakameran kuvasta. Sun pitää olla tunnistettavissa silminnäkijöiden lausunnon perusteella. Ja jos sulla on suitti päällä, niin kukaan ei tiedä, miltä sun naama oikeasti näyttää. Eli jos menette kauppaan, kysykää lupa. Yksi asia, mikä pitää ottaa huomioon kaupoissa suitatessa, on älä koske elintarvikkeeseen. Älä mene läpimään mitään, mitä ihmiset syö. Ei. Suittaaminen julkisissa liikennevälineissä, kuten esimerkiksi junassa ja bussissa, on myös vähän älkää välttämättä lähtekö tekemään sitä. Koska tähän tulee myös se naamioituminen. Eli busseissa, junissa, metroissa, siellä on turvakamerat. Ja ne on ihan syystä. Jos tapahtuu jotakin, niin kaikkien pitää olla tunnistettavissa. Ja jos turvakamerassa näkyy jonkun eläinpää, niin sitä ei pystytä tunnistamaan siitä turvakameran kuvasta. Siinä voi olla kaverit vieressä, jotka sitten sanoo, että joo, se oli tämä yksi. Mutta sitä ei voida 100% tunnistaa, oliko se nimenomainen henkilö tämä henkilö. Eli älkää please mielellään suittaiko julkisissa kulkuvälineissä. Yksi turvallisuusasia, mikä pitää myöskin mainita, on kaikki virallinen henkilökunta ja järjestyksen valvojat. Jos he lähestyvät sua, niin heti suitin pää pois. Se on ihan äärimmäisen tärkeää ja myös kohteliasta. Koska jos sua lähestyy joku turvamies, niin sä et koskaan tiedä etukäteen, mitä on saattanut tapahtua, joten ota se pää pois. Vaikka sä olet semmoinen hyvin pieni ja sepö, ota se pää pois. Noudatetaan kaikki yhdessä näitä ohjenuoria. Eli otetaan kaikki huomioon. Ei hilluta, ei riehuta. Pidetään hauskaa yhdessä. Pidetään huolta siitä, että kaikilla on kivaa. Pidetään huolta toisistamme. Ja näillä eväillä me saadaan kaikille hyvät koni- ja miitti-tapahtumat aikaiseksi. Kiitos teille videon katsomisesta. Jos teille herää jotain ajatuksia, heittäkää kommenttia tuohon alapuolelle. Mä voin vastailla niihin sitten sitä mukaan, kun niitä tulee. Ja mä voin tarvittaessa jopa tehdä uuden videon, jos tulee niin paljon keskustelua aikaiseksi. Ja mä todellakin toivon, että tämä video herättää keskustelua, koska nämä on hyvin tärkeitä asioita. Nähdään seuraavassa videossa. High five! Juominen on äärimmäisen